tuotantokalvon ajan. Eli viimeistä vietään tällä kertaa tosiaan käyttöjärjestelmän systeemiohjelmoinnin kurssilla ei sisällöllisesti enää tule mitään uutta oikeastaan, tai no niin sekään ei suoranaisesti pidä paikkansa. Esityksen toistaiseksi viimeisellä kalvolla on kuva, missä näytetään vähän sitä, että mitä juttuja tuohon tenttiin tulee. Eli minkälaisia kysymyksiä siinä mainitaan, jos katsotte tätä jälkitoistona, niin varmaan kannattaa sinne loppuun asti hypätä, mutta koska te olette täällä minun kanssa, niin te ette voi sitä tehdä, joten mennään tällä hitaalla tavalla nämä kalvot lävitse. Eli käytännössä tälle luennolle ei siis ole varsinaisesti mitään uutta, muuta kuin käydään noita aiemmilla kerroilla olleita asioita vähän läpi, että mitä siellä käytännössä puhuttiin. Tämä toimii myös yhteenvetona sille, että mikä tässä on nimenomaan ajatuksena, kun on käyttöjärjestelmät ja systeemiohjelmointi. No, tietysti joku pahantahtoinen sanoisi, että sen takia, koska tämä oli aikaisemmin kaksi eri kurssia, jotka piti resurssisyistä yhdistää, mutta ajatuksenahan siis on se, että tässä on kuitenkin hyvin pitkälti samoja asioita kummassakin puoliskossa. Se teoria enempi tuolta käyttöjärjestelmien puolelta ja sitten käytännöllisempiä asioita systeemiohjelmointiin liittyen. Eli oikeastaan tämä koko luentosetti on kertausta aiemmista luennoista ja se varmaan siinä suurempaa myyntipuhetta tarvitsee, jos voidaan käymään näitä läpi. Eli kaikki on siis lähti tästä von Neumann arkkitehtuurista liikkeelle. Ekalla luennolla puhuttiin siitä, että oli meillä minkä tahansa lainen tietokone, laite, niin käytännössä ne kaikki perustuu enemmän tai vähemmän tähän arkkitehtuuriin. Meille tulee sisään jotain syötteitä, on se sitten sensori, näppäimistö, hiiri, kosketusnäyttö, ihan mitä tahansa muuta. Meillä on tietokone tai se laskentayksikkö, mikä on keskellä. Siinä on muisti, mistä luetaan käskyjä tai sitten mistä luetaan tallennettuja ohjelmia tai missä ylipäänsä pyöritellään käytössä olevia arvoja. Ja suoritin, jossa on käskysarja, käskykanta ja välineet sille, että voidaan toteuttaa tämmöisiä aritmeettisia ja loogisia operaatioita. Lopputuloksena saadaan outputti, eli ulos jotain asiaa, tulosta, ääntä, kuvaa, videota ja mitä tahansa muuta. Ja kuten tosiaan mainittiin, niin se, onko tämä nyt sitten keskustietokone, Pavelin kännykkä, auton ABS-jarruja hallitseva laite, muuta, mikä tahansa tietokone, niin se periaatteessa perustuu tähän samaan ideaan, jolloin nämä kaikki samat lainalaisuudet tai periaatteessa loogiset säännöt sille, miten tämmöinen tietokone ylipäänsä toimii, niin on kaikille samat. Se tietysti tarkoittaa myös sitä, että niillä on oltava jonkunlainen käyttöjärjestelmä. Ja se, minkälainen käyttöjärjestelmä me valitaan, riippuu siitä, mitä sillä tietokoneella on tarkoitus tehdä. Toisella luennolla mainittiin, että PC ja tämmöinen työpöytävehkeet, joissa on Intelin AMD-prosessorit ja muuta vastaavaa, on vaikkakin tietysti hyvin laajalle levinneitä, niin jos ajatellaan kaikkia suorittimia, kaikkia käyttöjärjestelmiä, kaikkia prosessorityyppejä, niin näähän on itse asiassa häviävän pieni, lähes marginaalinen osuus. Jos ajatellaan kaikkia prosessoreja, mitä maailmalla on valmistettu, käytetään tälläkin hetkellä, niin tämmöiset työasemakoneiden Intelin AMD-prosessorit ei ole edes merkittävä prosenttiosuus, ehkä jossain 5% luokkaa kaikista tehdyistä laitteista, kun mietitään kaikkea, mitä nykypäivänä ylipäänsä on olemassa ja kaikkea, mikä on toteutettu jollain tämmöisellä ohjelmoitavalla laitteella. Elikkä, mutta kuitenkin, koska me ollaan ohjelmistotekniikan puolella, niin meillä nimenomaan se keskittyminen on siinä, että rakennetaan ohjelmistoja, oli ne sitten palveluiksi tai tuotteiksi tai muiksi tarkoitettuja. Ja jos me rakennetaan ohjelmistoja tai softaa,
niin silloin me periaatteessa enempi tai vähempi puhutaan tällaisesta modernista tietokoneesta, jossa on rautoja sen päällä softapuoli ja softapuolella käyttöjärjestelmä, jonka päällä on ajureita, järjestelmäkirjastoja, mahdollisesti jotain yleisiä frameworkkeja, muuta vastaavaa, virtuaalikonetta, pinokonetta, tällaista. Ja sitten ylimmällä tasolla on itse ohjelmistot, jotka on siis näitä softia, mitä täällä, mitä käyttäjät käyttää, millä saadaan, millä asioita tapahtuu ja millä tehdään kivoja juttuja sitten enempi tai vähemmän. Käytännössä kuitenkin tällä kurssilla keskityttiin nimenomaan siihen käyttöjärjestelmäpuoleen, eli siihen, mitä siellä tapahtuu, miten se toteuttaa palveluita ja erityisesti miten se ohjaa tätä alla olevaa kasaa näitä erilaisia palikoita. Alkupuolella kurssia puhuttiin tai keskityttiin nimenomaan tästä tähän muistihallintaan, eli miten asioita otetaan muistiin, miten suoritin valitsee ajettavan prosessin. Mitä se prosessi sinne muistiin siirtää, mitä käytännössä siellä muistissa on. Ja loppupuolella puhuttiin sitten näistä erilaisista levylaitteista, massamuisteista, muista apulaitteista, miten ne käytännössä kytkeytyy tähän tietokonekokonaisuuteen. Eli enempi tai vähempi me ollaan tällä kurssilla läpikäyty asioita, jotka sijoittuu johonkin kohtaan tätä nyt esillä olevaa kuvaa pois lukien ehkä tuo application-puoli, koska sitähän me nyt ei varsinaisesti tällä kurssilla ole tehty, koska niitä pieniä ohjelmia ja skriptejä ja muita toiminnallisuuksia me on toteutettu jo aikaisemmilla kursseilla. No, joka tapauksessa mallina tuolle edelliselle teoreettiselle kuvalle tuossa oli esimerkiksi Androidin vastaavat pakat tai tasot, joista pystyy katselemaan, että mitä sieltä käytännössä ottaen löytyy, jos mennään ihan oikeaan systeemiin. Ja kun puhuttiin erilaisista tavoista toteuttaa kerneli tai erilaisista tavoista tuottaa näitä järjestelmäpalveluja, niin siellä oli muun muassa monoliittista ja modulaarista ja minimaalista ja muita suunnittelumuotoja, joka vaikutti siihen, missä ja millä tavalla tietyt asiat on toteutettuna, onko esimerkiksi tuo levyjärjestelmä tai tiedostojärjestelmä, onko se kernelin sisällä oleva toiminto vai onko se jollakin korkeammalla prioriteetillä tai privilegiomoodilla ajettu oma erillinen prosessi ja palvelu. No, joka tapauksessa tässä esimerkkikuvassa on näitä Androidin tapa lajitella erilaisia asioita, palveluja. Ylimmältä tasolta löytyy kaikki nyt perinteiset. Voi lähetellä tekstiviestiä, voi katsoa kalenteria, mediaplayeria ja muuta vastaavaa. Sitten alimmalla tasolla on sitten ihan Linuxin oma ydin, joka sisältää näiden eri laitteiden ajurit. Ja siinä välissä sitten kirjastoa, frameworkia ja muuta vastaavaa, mistä nyt ollaan. Tai jotka jollain tapaa tai tarjoaa erilaisia palveluja, erilaisia ominaisuuksia, joita sitten ylemmillä tasoilla hyödynnetään. Käytännössä niin kuin silloin ensimmäisillä luennoilla puhuttiin, niin periaatteessa tietokoneet rakentuu siten, että ihan konekielen tasolla ollaan hyvin yksinkertaisia asioita tekemässä, mutta niillä toteutetaan palveluja, jotka mahdollistaa vähän monimutkaisempien abstraktien asioiden tekemisen, ja niillä tehdään asioita, jotka mahdollistaa vähän abstraktimman, monimutkaisemman asian tekemisen, joka johtaa sitten siihen, että kun me tänä modernilla tietokoneella ruvetaan jotain tekemään, niin se näyttää siltä, että se pystyy tekemään samanaikaisesti useita asioita, jotka voi olla hyvinkin monimutkaisia, kun todellisuudessa se, mitä siellä pään sisällä tapahtuu, on hyvinkin yksinkertaista muistipaikan arvon siirtelyä ja lukemista ja muuta vastaavaa, mutta se tapahtuu vain sellaisella nopeudella, että se saa aikaan illuusion siitä, että jotain ihan, että massiivista samanaikaisuutta olisikin tarjolla tai että se systeemi on fiksumpi
kuin mitä se todellisuudessa sitten loppujen pelin on. No, joka tapauksessa se, mikä jäi ehkä hienoisesti vähälle huomioarvolle silloin ensimmäisillä luentokerroilla, on se, että joka tapauksessa niin kuin kaikki muukin teknologia, niin myös tietotekniikka, käyttöjärjestelmät, laitteet ja käyttöjärjestelmät on voimakkaasti miniatyrisoituneet tässä aikojen edetessä. Et jos 70-luvulla kännykkä, joka siihen aikaan ymmärrettiin pelkästään siis liikuteltavana puhelimena, oli semmoinen salkun kokoinen jossain komediaskifisarjoissa. Henkilöllä oli puhelin, joka oli niin pieni, että se oli rakennettu kengän sisään tai vaihtoehtoisesti rannekelloa. Niin nykypäivänähän käytännössä kaikki nämä ominaisuudet, joita varten aikanaan on pitänyt rakentaa mukanaan helmetimoista kasaa erilaisia laitteita, kameraa, päivuria, NMT-puhelinta, muuta löytyy yhdessä älylaitteesta. Ja se, miten se liittyy käyttöjärjestelmään, on se, että kuten tässäkin kuvassa esimerkiksi osoitetaan, niin näistä vanhoista ensimmäisistä mainframeista, miten niihin on ajan mittaa kehittynyt parempaa rautaa, hienompia ominaisuuksia, uusia palveluja, niin ne samat asiat on aina siirtyneet pienempään ja pienempään ja pienempään tasoon, ja tällä hetkellä ne on käytännössä tuossa kännykkälaitteistossa. Käytännössähän me ollaan menossa kohti tai takaisin kohti tämmöistä niin kuin tietynlaista mainframe-maailmaa, jos me ajatellaan, että kaikki resurssit, suorituskapasiteetti muut on pilvessä tai verkkopalveluina, ja se mitä me tehdään omalla laitteella on, että me jollain päätesoftalla, thin clientilla, käytetään ohjelmaa, joka ohjaa siellä jossain resurssipilvessä olevaa varsinaista suoritusta, niin periaatteessa me ollaan näiden yksittäisten soluna työskentelevien laitteiden aikakaudelta menossa takaisin siihen alkuperäiseen keskustietokoneiden tai keskuslaskentajärjestelmien maailmaan, vaikka se nyt vähän hassulta kuulostaakin näin ääniä sanottuna, mutta se perusperiaate on niissä kuitenkin sama. No, joka tapauksessa se myös tietysti tarkoittaa sitä, että kännykkälaitteet monimutkaistuu tai pystyy toteuttamaan monimutkaisempia asioita. 20 vuotta, suunnilleen 20 vuotta sitten. 25 vuotta sitten se, että meillä oli matopeli kännykässä, oli niin kuin tajunnan räjäyttävä ominaisuus sen takia, koska puhelimeen oli tuotu jotain sellaista, mikä ei liittynyt millään tavalla puhumiseen tai viestimiseen. Mutta joka tapauksessa se tarkoittaa myös sitä, että silloin myös näiden kännyköiden käyttöjärjestelmien käyttöliittymien pitää pystyä erilaisiin toimintoihin, erilaisiin ominaisuuksiin, ja todennäköisesti niissä on myös silloin enempi abstraktiota, palveluja, toimintoja niissä käyttöjärjestelmissä. Ensimmäiset kännykät enempi tai vähempi oli ainoastaan vain mikrokytkimillä toimivia näppäimistöjä, jotka ohjaa suoraan sitä piirikarjaa, ehkä piennäyttö muistuttamaan käyttäjää siitä, miten se on, mitä painikkeita se on hetken aikaisemmin painanut. Mutta, eli ei varsinaisesti tarvinnut puhua kovin kummoisesta käyttöjärjestelmästä, mutta nykyiset älypuhelimethan on käytännössä tietokoneita, jotka on vaan kannettavan kokoisia, ja niissä on kaikki ne edut ja ongelmat, mitä missä tahansa muussakin läppärissä tai vastaavassa laitteessa on. No, joka tapauksessa kurssikirjassa ja tälläkin kurssilla lähdettiin käytännössä siitä liikkeelle, että käyttikselle on kolme pääominaisuutta. Se pitää pystyä virtualisoimaan resursseja, että se pystyy jakamaan niitä tasapuolisesti, ja että laitteet, käynnissä olevat ohjelmat, näkee sen maailman, missä ne on ainoa ajossa oleva prosessi, jolla on käytössä kaikki saatavilla oleva muisti. Se oli ihan perussuunnittelun periaate. No, samanaikaisuus tietysti tarkoitti sitten sitä, että niitä pitää pystyä myös ajamaan samanaikaisesti useampia, tai ainakin jos ei muuta, niin pystyä tuottamaan
sillä nopealla perättäisellä ajolla tai ajoittain vaihtuvalla ajovuorojärjestelmällä. Illuusio siitä, että asioita tehdään niin kuin samanaikaisesti tai limittäin. Ja viimeisenä tietysti pysyvyys, eli käyttöjärjestelmän pitää pystyä hallitsemaan vaikkapa kiintolevyä sillä tavoin, että sinne pystytään tallentamaan tietoa, sieltä pystytään hakemaan tietoa ja virhetilanteen tai yksinkertaisen virhetilanteen sattuessa pystytään myös korjaamaan, palauttamaan se data ja tarkastamaan sen eheys, että pystytään olemaan varma siitä, että se informaatio, mikä on ollut tallessa, on myös luotettavaa. No tietysti siinä kohtaa pysyvyydessä on tietysti se pieni tähtimerkki ja alahuomautus, että tietenkin jonkun järkevyyden puitteissa, kyllähän kaiken maailman raidpakoilla ja muilla vastaavilla pystytään parantamaan sitä todennäköisyyttä, mutta se, että lyödään käynnissä olevaa levyä lekalla, on aina tietysti semmoinen, mihin ei pystytä vaan niin kuin softatasolla varautumaan. Ja tietysti sitten muistutuksena myös siitä, että koska vaikka tällä kurssilla puhutaan pääsääntöisesti nimenomaan näistä Linuxeista ja Unixeista ja Windowsista ja muista vastaavista systeemeistä, niin jos me tehdään ylipäänsä vaan käyttöjärjestelmää, vaikkapa jotain siivousrobottia tai muuta koodataan, niin sillä saattaa olla myös muita pääominaisuuksia. Sillä saattaa myös olla sellaisia juttuja, jotka mahdollistaa sen, että sen käyttöjärjestelmän ei itse asiassa tarvitse olla hirvittävän monimutkainen. Eli jos me lähdetään tämmöisestä monikäyttöisestä systeemistä, jonka on tarkoitus mukautua eri alustoihin, erilaisiin apulaitteisiin, erilaisiin käyttäjän vaatimuksiin, toiveisiin, ajatuksiin, niin silloin puhutaan tämmöisestä Windows Linux kokoluokan vehkeestä, missä on noin 50-60 miljoonaa riviä koodia. Ja suurin osa siitä on nimenomaan sitä varten, että sen pitää pystyä jollain tavalla tukemaan tai ainakin opetella lennosta tukemaan uusia laitteita, mukautua erilaisiin tilanteisiin. Ja kuten tämän kurssin siitä Unixin XV6:sta Unixista nähtiin, niin jos me ei haluttaisi tällaisia ominaisuuksia tai meillä riittäisi vaan se, että me voidaan jollain järkevällä tavalla viestiä tuon arkkitehtuurin laitteiston kanssa, niin me puhuttaisiin alle 10 000 koodirivistä, millä me saataisiin toteutettua jonkunlainen prosessiohjaus, jonkunlainen inputin käsittely, outputin tulostaminen ja muuta vastaavaa. Ja sitten jos taas ajatellaan ihan tuota normaalia systeemejä, siis sellaisia käyttöjärjestelmiä, jotka on joskus aikanaan olleet oikeasti se niin kuin käyttöjärjestelmistä, millä koko maailma on pyörinyt, niin Windows 3.1, 2,5 miljoonaa riviä koodia, noin 200 ihmisen koodaa, niin parissa vuodessa koodaama käyttis, on yksi esimerkki tällaisista systeemeistä, ja jos ajatellaan jotain sulautettuja, suljettuja järjestelmiä, missä se käyttöjärjestelmänä riittää, niin jostain kaupan kassoilta, itse asiassa joidenkin teollisuuslaitosten tällaisista kulkuilmoitustauluilta ja interaktiivisilta ilmoitustauluilta tai muista AV-järjestelmistä alta löytyy yllättävän usein vaikkapa Windows 3.1. Eihän se nyt mitään suurta teknologiaa ole, mutta se oli ilmestyessään niin kuin tänäkin päivänä käyttöjärjestelmä, joka mahdollistaa sen, että voidaan ladata kivoja kuvia, näyttää niitä ja kun painetaan näyttöä tai tehdään jotain, niin jotain muuta tapahtuu siinä ruudulla. Eihän sitä tietysti moderniksi voi sanoa hyvällä tahdollakaan, mutta se on kuitenkin jotain, mikä riittää, jos luovutaan tuosta tarkoituksesta, että sen pitää olla monikäyttöinen ja mukautuva. No tietysti tämä kutakuinkin oli se tapa, miten me tällä kurssilla tietokone käsitettiin. Meillä siis oli suoritin, muisti, jotain apulaitteita ja levyasemia tai muistipaikkoja, joista pysyviä muisteja, mistä pystytään dataa ottamaan käyttöön tai tallentamaan myöhempään käyttöön varten.
Käytännössä tästä me lähdettiin sitten liikkeelle. Eli okei, meillä on käyttöjärjestelmiä, meillä on infrastruktuuria, meillä on arkkitehtuureita. Joten tästä ensimmäinen juttu oli se, että meillä on ohjelma tallennettuna levylle. Me halutaan ladata se muistiin, suorittaa sitä, laittaa se pyörimään, eli mitä siinä käytännössä silloin tapahtuu. Ja tähän liittyen sitten puhuttiin nimenomaan siitä, että mitä suoritin tekee, miltä tämä datagrammi tässä näyttää, ja myöhemmässä vaiheessa myös siitä, että miten tämä on virtualisoitu tai sivutettu tämä muisti, ja vaikkapa, että miten tuota levyä voidaan käyttää siinä tapauksessa, että me halutaan suorittaa jotain sellaisia asioita, jotka on itsessään suurempia tai käsittelee isompaa datasettia kuin mitä tuohon keskusmuistiin kerralla mahtuu. Siihen tietysti oli sitten omat työvälineensä ja omat algoritminsä, muun muassa muistihallinta tai tuossa virtuaaliset muistiosoitteet ja muistimuunnokset ja muut vastaavat. Lookup tableit, joiden pohjalta tuonne nopeeseen muistiin siirrettiin asioita tai otettiin pois. Eli käytännössä prosessi, kaikki ohjelmat, mitkä laitetaan käyntiin, niillä on joku prosessi. Ja niillä voi tietysti olla myös omia säikeitä ajossa, eli voidaan samassa prosessissa voi olla useampia rinnakkaisia tapahtumia. Mutta käytännössä, jos puhutaan prosessista, niin puhutaan siis yhdestä ohjelmasta, joka sillä hetkellä suorittimella ajossa. Tai se odottaa joltain apulaitteelta jotain toimintoa, jolloin se voi olla blokattuna. Se odottaa vaikkapa tuota DMA, Direct Memory Access, toiminnon valmistumista. Eli levyltä ladataan uutta informaatiota, se on silloin blokattuna. Se ei voi edetä mihinkään, ja sitten kun asiat on saatu valmiiksi, niin se ohjelma joutuu odottamaan omaa vuoroaan, että se pääsee takaisin sinne suorittimelle suoritettavaksi. Tietysti jos meillä on useampi suoritin, useampi prosessori käytettävissä, niin silloin me voidaan ajaa useampaa prosessia yhtä aikaa, mutta käytännössä tällä tavallahan ne prosessit käyttäytyvät. Ja tietysti miksi näin tapahtuu oli siinä, että jos meillä nyt yksi prosessi saa järjettömästi suoritusaikaa, tai se saa olla siellä suorittimella niin pitkään kuin haluaa, niin se tarkoittaa sitä, että mitään muuta sillä koneella ei silloin pystytä tekemään. Esimerkiksi olisihan se nyt vähän tyhmää, jos tietokoneella ei pysty tekemään yhtään mitään muuta, silloin kun me odotetaan vaikkapa levyasemaa tai jonkun tiedoston latautumista tai tallentumista muuta vastaavaa, laitetaan netistä tallentumaan joku isompi tiedosto ja kone menee täysin lukkoon siksi aikaa, kun se odottaa, että se tiedosto tulee, tippuu sieltä lankaa pitkin tai langattoman verkon kautta sisällä. Ei mitään järkeä, joten puhuttiin siitä, että miten prosessi voi sitten menettää vuoronsa. No käytännössä tämä vuorontajallahan tätä asiaa hoidetaan. Eli prosessi voi luopua omasta jo vuorostaan, jos se tietää, että se ei pysty tekemään mitään näin esimerkiksi lukkojen, semaforien vastaavien kanssa. Jos lukon varaaminen epäonnistuu, eli se on jonkun muun käytössä, niin ei ole mitään järkeä yrittää tai aktiivisesti odottaa, jildataan, annetaan muiden prosessien suorittaa asioita. Jos on oikein fiksu systeemi, käyttöjärjestelmä, joka osaa niitä lukkoja vähän vahtia, niin se myös tietää sen, että mikä prosessi odottaa mitäkin lukkoa, ja kun se lukko vapautuu, niin ne prosessit, jotka on odottamassa, herätetään pois unesta, jolloin ne pystyy sitten taas uudestaan kilpailemaan sen lukohaltuun ottamisesta. No se on tietysti sitten jo vähän hienostuneempaa tai fiinimpää asiaa. Käytännössä prosessin vaihtumisen näkökulmasta prosessia vaihdetaan joko silloin, kun luovutaan vuorosta, tai
jos meillä tulee aikakatkaisu, eli se prosessin suoritusaika on todetaan loppuneen. Tai vaihtoehtoisesti, jos tullaan tilanteeseen, missä joudutaan pyytämään käyttöjärjestelmää tekemään jotain, koska yksi tärkeimpiä asioita, mikä piti ymmärtää, on se, että käyttöjärjestelmä on aina se, joka juttelee raudan suuntaan. Oli se sitten levyltä lukua, verkosta lukua, näytön ohjaimelle, operaatioiden määrittelemistä tai jonkun kuvan piirtämistä tai muuta vastaavaa toimintaa, niin siihen on olemassa järjestelmäkutsut, jotka toteuttaa näitä asioita ja ne ajetaan Privilege tai Kernel Modessa ja ohjelma itse pyörii tuolla käyttäjämoodissa. No, vuorovaikutusalgoritmeillahan sitä sitten on asiaa, hallinnoidaan, miten mikäkin prosessi suoritetaan. Ja esimerkiksi muistaakseni neljännellä luennolla, kun asiasta puhuttiin enempi, niin sitten viimeisenä asiana esiteltiin tämmöinen oikea vuorovaikutusalgoritmi, multi-level feedback queue, joka käytännössä on se, mitä tuo Microsoft ja muistaakseni ainakin joku Linuxin versio käytti. Käytännössä siinä on prioriteettijonoja. Korkeamman prioriteetin jonot pyörii round robinilla. Sellaiset prosessit, jotka kuluttaa koko aikansa ja on muutenkin tuhmia sen suhteen, että ne haluaa varata sen suorittimen koko ajaksi itselleen. Ne pikkuhiljaa tippuu tuonne prioriteettijonon pohjalle. Ja sitten aina välillä kaikki prosessit nostetaan takaisin korkeampaan prioriteettijonoon. Käytännössä sillä pyritään maksimoimaan sitä, että järjestelmä pysyy interaktiivisena, eli lyhyet, nopeat operaatiot saadaan suoritettua nopeasti ja pienillä viiveillä. Ja sitten taas, jos meillä on pitkiä laskenta-aikoja, sellaisia prosesseja, joissa kestää, esimerkiksi tehdään tieteellistä laskentaa, niin ne voivat sitten hiljaisina aikoina hyödyntää kaiken sen saatavilla olevan suoritin ajan, mutta ne joutuvat väistämään välittömästi, jos tulee jotain kiireellisempää tai nopeampaa tai sellaista, mikä on käynnissä. Ja tietysti yksi helmasynti oli se, että prosessi näivettyy, se ei koskaan pääse suorittimelle. Päästetään sillä, että kun me annetaan välillä kaikille ykkösprioriteetti, niin se tarkoittaa sitä, että myös ne kaikista alimpaan kategoriaan päätyvät prosessit pääsee joskus tekemään jotain, eli ne ei käytännössä pysty koskaan menemään kokonaan jumiin. Tai no, pystyy, mutta se on sitten taas sen ohjelman itsensä ongelma. Käyttöjärjestelmä antaa niille aina joskus mahdollisuuden käydä suorittimella tekemässä asioita. Se on niin kuin käyttöjärjestelmän puolella se, mitä me tässä haetaan ja halutaan. No tietysti, jos meillä on useampi suoritin, niin kuin meillä nykyään käytännössä on, niin se, miten näiden, mikä prosessi päätyy millekin suorittimelle, on vähän tuosta vuorontajasta kiinni. Siinä ei ole vahvoja koulukuntia muuta kuin sen suhteen, että load balancing ja tätä niin kuin maksimaalisen suoritustehoon tähtääviä algoritmejähän siinäkin käytetään. Eli jos joku suoritin on käytännössä tyhjillään, sille voidaan antaa prosesseja. Jos joku suoritin on koko ajan tapissa, niin siitä jonosta voidaan siirtää lyhyempiin jonoihin prosesseja ja muuta vastaavaa. Se, miten se käytännössä toimii, on sitten ihan käyttöjärjestelmästä kiinni. Joka tapauksessa vuorovaikutusalgoritmeilla ja näillä niin kuin suoritinjonoilla, muilla vastaavilla, pyritään aina nimenomaan siihen, että saadaan maksimoitua se hyötyteho tuosta käytettävissä olevasta rautaresurssista. Se on ihan sama, miten se laitetaan toimimaan, kunhan se toimii nopeasti ja tehokkaasti ja mahdollisimman lähellä sitä optimaalista suorituskykyä. Sen takia esimerkiksi ajossa olevaa prosessia ei kannata turhan usein vaihtaa. Samalla tavalla muisti muunnosten, levylle kirjoitusten, levyltä hakemisten, tällaisten kanssa, niin
noudatetaan filosofiaa, että on parempi jättää tarpeettomat levylle kirjoitukset tekemättä sen takia, koska, tai levylle kirjoitetaan ainoastaan silloin, kun on pakko, koska se on merkittävästi muuta systeemiä hidastava toiminta. Ja esimerkiksi koko tämän Translate Lookup Assign Bufferin TLPn idea on siinä, että meillä on pikavalinta muutamalle osoitteelle, jotka löytyy nopeasti sen sijaan, että joka kerta katsottaisiin siitä täydestä muistimuunnostaulukosta niitä arvoja, koska se hidastaa sen kokonaisuuden toimintaa. No joka tapauksessa se, mitä siellä koneenpään sisällä pyörii, on siis assembly-kuvausta ja sitä pystyy vaikka, tai sitä pystyy vaikkapa noilla Linuxin työkalulla tekemään. No tuossa nyt on esimerkki koodisi yhdestä kurssin herätystehtävästä tai oikeastaan sen mallivastauksesta. Ja pääsen alkua oikeastaan, koska tuossa on nyt joku pari ensimmäistä riviä, mutta käytännössä assembly-kuvausta siellä menee. Se on siis symbolinen kuvaus siitä varsinaisesta asiasta, mitä siellä koneen pääsisällä tapahtuu. Eli tällaisia asioita siellä ajetaan ja kaikki koodi, kaikki inputit, kaikki mitä me koskaan tehdään, kuvautuu tai muuttuu tällaiseksi kuvaukseksi yhden, kahden, kolmen kääntäjän, muuntajan tai vastaavan kautta tai vaikkapa jos me ajetaan virtuaalikoneessa jotain, niin tämä välikuvauskieli, jota suoritetaan virtuaalikoneella, joka kääntää sitten tälle varsinaiselle kuvaukselle. Ja tärkeintähän tässä on muistaa on se, tärkeintä mitä tässä on muistaa on se, että nämä varsinaista assembler tai assembly-määritelmää ei siinä mielessä ole olemassa, että se aina vaihtuu sen raudan mukaan. Se ei ole ohjelmointikieli siinä mielessä, kuten vaikkapa C-kieli on. Se on aina täsmälleen samanlaista, käytettiin sitä millä päätteellä tai laitteella tahansa, vaan tämä kuvaus, symbolinen kuvaus tosiaan on sitä konekieltä, sitä mitä se laite itse puhuu. Eli jos meillä on eri arkkitehtuuri alla, meillä on eri käskykirjasto alla, meillä on eri suunnittelufilosofiaa käyttävä prosessori, vaikkapa minimal instruction setti kompleksisen sijaan tai redusedin sijaan, niin totta kai tämäkin silloin muuttuu, koska tämä on nimenomaan kuvaus siitä, mitä siinä laitteessa tai siinä nimenomaisessa käännöksessä tapahtuu. No tietysti, koska me on tämä kurssin luennot on jo kertaalleen pidetty, niin tietenkään aina ei ole järkevää tehdä siten, että on täsmäkäännös kielestä tietylle arkkitehtuurille, koska se on vain yksinkertaisesti työlästä. Eli virtuaalikoneessa ajatuksena on se, että me tehdään, käytetään Pino-kone lähestymistapaa. Pino on muistimuoto, muistirakenne, joka pystyy toteuttamaan minkä tahansa laskennallisen algoritmin ongelman tai muun vastaavan jutun. Se on hyvin yksinkertainen, jota muistirakenteella käyttää. Joten periaatteessa Pino-kone, jolla on myös jolla on kyky tallentaa muuttujien arvoja, kyky varata muistia ja kyky lukea muistista seuraavia käskyjä. Itse asiassa enempi tai vähempi toteuttaa kaikki ohjelmaominaisuudet. Tässä kalvossa, minkä nyt tähän nostin näköiselle, niin tässä näytetään esimerkiksi käytännöllisellä tasolla se, että jos meillä on ohjelmointikoodissa on alifunktiokutsuja, niin miten ne siellä Pinossa on lepää makaavat, eli viimeisimpänä käynnistetty on Pinon päällimmäisenä ja sen arvoja päälle, sitä varten, että se sitä kutsunut funktio voi sitten ottaa sen arvoja ja käyttää omissa operaatioissa. Käytännössä tarkoittaa siis sitä, että mikä tahansa näille nykyisille tietokoneille kirjoitettu ohjelmakoodi pystytään muuttamaan tai toteuttamaan myös Pino-koneena. Kvanttikoneet on sitten erikseen, mutta se on sitten sen ajan murhe, kun niitä rupeaa ilmestymään giganttiin ja muihin paikkoihin. Eli käytännössä sen sijaan, että tehdään suoria käännöksiä, niin nykyään suositaan kovin kaksiosaista kaksivaiheista kääntämistä.
Eli meillä on tämmöinen väli common language täällä ja siitä virtuaalikoneesta, joka on itse asiassa suhteellisen simppeli softa. Siitä on tehty käännöksiä eri raudalle ja eri ohjelmointikielet kääntää sille nimenomaiselle virtuaalikoneelle tai virtuaaliympäristölle sen koodikuvaukseen. Tässä kuvassa esimerkkinä vaikkapa .NETin rakenne, joka myös samalla selittää sen, että minkä takia nykyään on aivan täysin tavallista, että jossain isommassa hankkeessa on sotkettuna Javalla, C:llä, Pythonilla, muilla kielillä kirjoitettuja komponentteja keskenään, koska ne kaikki kääntää tuolle CLI:lle, joka sitten tai Common Languageille, joka sitten pyörii siinä runtime environmentissa, joka on periaatteessa virtuaalinen pinokone, joka pyörii sitten sen varsinaisen raudan päälle. Eli tällä ajattelutavalla pystytään yksinkertaistamaan sitä todellisuutta tai maailmaa, että näitä erilaisia rautakokoonpanoja, laitteita on itse asiassa melko. No sitten tästä varsinaisesta ohjelmien suorittamisesta, joka enempi tai vähempi määritteli sen, että mikä on prosessi, miten se, milloin sitä ajetaan, miten se ajetaan, miten niitä vaihdellaan, miten ne asettautuu muistiin, niin puhuttiin sitten varsinaisesti tästä itse muistista. Eli käytännössä muisti, miten sitä hallitaan, no siihen on useampiakin eri periaatteita, mutta tämä muistin sivuttaminen oli niin kuin se, mikä käytännössä on nykyään parhaana pidetty lähestymistapa. Eli jaetaan muistiviipaleisiin, jaetaan niitä sitten eri prosesseille sen mukaan, mitkä tarvii enempi, vähempi, muuta vastaavaa. Ja nimenomaan sivutus sen takia, että se helpottaa kirjanpitoa, se helpottaa muistin sisällä asioiden siirtelyä tarvittaessa, jos nyt jostain syystä meillä on systeemi, mitä pitää optimoida. Helppo kirjata, mitkä on annettu minkäkin prosessin käyttöön, mikä on milloinkin ajossa, esimerkiksi vaikkapa mitkä sivut muodostaa tämän virtuaalisen muistialueen, eli sen muistialueen, minkä prosessi itsessään näkee. Ja tietysti käyttöjärjestelmä sivutaulu tai sivutustaulu page table on sitten se, mihin se järjestelmä itsessään kirjaa ylös, että mitkä osat muistista on minkäkin prosessin käytössään. Eli käytännössä silloin, kun prosessi ladataan muistiin, se heittää sinne tollaisen datagrammin tai kokonaisuuden ja sille sitten annetaan noita muistisivuja sen verran käyttöönsä, että se saa sen suoritettavan koodin, keon, pinon, myös muita pysyviä muuttujia, alustettuja arvoja, muita vastaavia ladattua talteen. Ja rupeasti työskentelemään niillä. Tietenkin teidän pitää tai kannattaa huomata, että tämähän on hyvin idealistinen versio siitä, mitä sinne muistiin ladataan. Esimerkiksi kurssin loppupuolella systeemiohjelmointipuolella on listattuna sitten niin kuin enempi käytännöllisempi esimerkki siitä, miten vaikkapa tässä POSIX- tai UNIX-systeemissä asioita tehdään ja esimerkiksi vaikkapa miten voidaan rakentaa eri prosessien jakama muistialue, joka on siis tehokas tapa siirtää informaatiota prosessista toiseen. Joka tapauksessa tämä nyt on se perusperiaate, tai miltä tämä prosessi muistilla tämä asia näyttää. Ja kuten silloin virtualisoinnissa prosessi luulee olevansa ainoa suorittimella oleva asia, niin myös tässä tapauksessa prosessi luulee, että sen ohjelmakoodi on ladattu tuonne muistipaikkaan 0 kilotapusta eteenpäin ja koko muisti on sen järjestelmän käytössä. Tietenkään fyysinen muisti ei ole kokonaan sen ohjelman käytössä, mutta se helpottaa, tai siis se on oikeastaan käyttöjärjestelmän tehtävä huolehtia siitä, että nämä prosessit ei pääse sekoittamaan toisiaan tai vaikkapa sekoittamaan sitä itse käyttistä, joka suorittaa asioita. Joten
tämä on se niin kuin periaatteellinen datagrammi, joka sieltä, tai jonka se prosessi itse näkee. No, siihen liittyen, koska meillä on virtuaalista muistia, jonka se prosessi näkee, ja fyysistä muistia, joka on siis oikeasti se, mitä sinne koneelle on ladattuna, niin siinä on työvälineitä, muistimuunnostaulukoita, tai siis osoitteen muutoksia, muuta vastaavaa. Käytännössä se useimmiten toimii siten, että meillä on virtuaalimuisti, joka on ja prosessin numero, ja meillä on muistimuunnostaulukko, joka sitten sisältää sen oikean fyysisen osoitteen. Eli käytännössä suuntanumero vaihdetaan siten, että virtuaalinen osoite ja sen offsetti muuntuu työkalun avulla fyysiseksi osoitteeksi ja sen offsetiksi. Sillä tavalla me voidaan tai huolehtia siitä, että se muistiin viitataan oikein. Tosi tässähän nyt tietysti on se ongelma, että tämähän on aivan jumalattoman hidasta. Jos me katsotaan sitä osoitteen muunnostaulukkoa, vaikkapa x86 esimerkkiä, niin tällaista informaatiota siellä on. Eli virtuaalisen sivunumeron kohdalla on tämmöinen tietue, missä on fyysinen osoite ja sitten erilaisia ohjausbittejä tai ohjattavuja, joilla määritellään käyttöoikeuksia, omistajia, muuta vastaavaa. Pitääkö tämä muistifreimi esimerkiksi tallentaa tai päivittää kiintolevylle, onko siinä jotain muuttunutta informaatiota, muuta vastaavaa. Käytännössä tämä on siis sitä, millä manipuloidaan tai huolehditaan siitä, että järjestelmä ei hukkaa informaatiota. Toisaalta tällä voidaan myös optimoida suoritustehoa, koska ne prosessit, jotka on ajossa tai ne prosessit, jotka tarvitsevat, ne prosessit, jotka on nyt muistiin ladattuna ja suoritettavana, niiden asiat voidaan ladata tuonne käyttömuistiin. Ja sitten sellaiset asiat, jotka vaan liittyy siihen prosessiin, mutta ei ole käytössä, voivat olla esimerkiksi vaikka levyllä heittovaihtomuistissa, koska niitä saatetaan tarvita, mutta niitä ei tarvita välittömästi. Käytännössä siis heittovaihto- ja virtuaalimuistilla varmistetaan se, että voidaan ajaa isompia ohjelmia kuin mitä muisti antaa periksi. Käytännössä tässä on sitten myös se, että tämä levyltä fyysiseen muistiin ja takaisin kirjoittelu ja siirtäminen on hidas ja raskas operaatio, hukkaa resursseja, hukkaa tehoa, joten se tehdään ainoastaan silloin, jos se on ehdottoman tarpeellista. No tietysti, koska usein prosesseja ajetaan aina useammin tai pyritään ajamaan useampaa kerrallaan, niin lukot ja semaforit oli yksi juttu, mistä kanssa puhuttiin. Eli tavat ohjata näitä prosesseja. Näistähän puhuttiin sitten tietysti myös siellä varsinaisen järjestelmä tuon systeemiohjelmoinnin puolella oli esimerkki tehtäviä, joissa itse asiassa jopa ihan rakennetaan lukkoja tai ainakin niitä hyödynnettiin. Käytännössä kaikki lähtee siitä liikkeelle, eli että meillä on useampi prosessi, jotka koittaa samaan aikaan käyttää samoja resursseja. Ja siitähän ei tule mitään, jos sitä ei jollain tavalla vahdita eli käytetä tai ratkaista, eli puhuttiin tästä näistä filosofian ongelmasta. No, siihen lukkoalgoritmiin, siihen on olemassa useampia eri toteutustapoja, miten ne käytännössä toimii. Kirjassa mainittiin muun muassa jonolukko, tikettilukko, arpalukko, väistölukko eli spinlock ja sitten ehtomuuttuja eli semafori, joka on eräänlainen lukko, vaikkakin se esimerkiksi tuossa POSIX-määrittelyssä on toteutettu täysin erillisenä omana kirjastonaan. Jos menette katsomaan niitä dokumentaatioita, niin semafori ja nämä normaalit lukot on itse asiassa käyttää eri kirjastoa. Mutta käytännössä se on sama eräänlainen lukko siinä, missä nämä. Eli käytännössä lukoilla ihan sama, miten te sen teette, kunhan te teette sen oikein. Jos se lukitsee sen alueen kunnolla, että sinne ei pääse kuin yksi prosessi kerrallaan,
Kaikilla prosesseilla, jotka sinne alueelle haluaisi päästä, on tasapuolinen mahdollisuus sinne joskus päästä. Ja se lukko toimii siinä mielessä tehokkaasti, että se ei tuhlaa resursseja. Niin onneksi olkoon te olette tehneet toimivan lukon. Arvoako se sen suoritusvuoron vai ja voiko siihen arvontaan ostaa lisätikettejä, määritellä prioriteetteja ja muita, vai onko se ihan vain jonottamista tai tuolle vuorontajan ongelmaksi jätetty asia, kuka sinne sattuu ensimmäisenä eksymään, se on ihan teidän asianne. Mutta käytännössä, jos se on toimiva, tasapuolinen ja tehokas, niin se on silloin oikein tehty. Ja muita on tapoja, miten näitä ongelmia pystytään ratkaisemaan tai miten niitä pystytään hallinnoimaan, on esimerkiksi tuon kuvan ongelmatilanteen välttämiseksi tämmöinen periaate lukonvarauslukosta. Eli meillä on yksi lukko, joka varataan, ja jos se saadaan varattua, niin silloin varataan ne kaikki loputkin. Jos sitä lukonvarauslukkoa ei saada, niin silloin ei varata yhtään mitään, koska muuten me aiheutetaan deadlock-tilanne tai live-lock. Siis joka tapauksessa ongelmatilanne siihen käyttikseen. Ja tietysti tuo toinen periaate on se, että jos et saa kaikkia lukkoja, niin sitten et ota niistä ensimmäistäkään. Eli vaikka mitään lukkoa ei olisi käytössä, niin ja vaan pelkkä joku prioriteettilista siinä, missä järjestyksessä niitä lukkoja varataan. Jos joku prosessi huomaa, että se ei saa kaikkia tarvitsemiaan lukkoja käyttöön, niin se ei ota niistä yhtäkään säilytykseen sen takia, koska siellä voi olla tai todennäköisesti onkin toinen prosessi, joka taas pitäisi sitten jotain toista lukkoa, ja ne molemmat odottaa vuorotellen niitä toisiltaan, joten kumpikaan ei koskaan pääse eteenpäin. Tällaisia ratkaisutapoja näihin synkronoinnin ongelmiin kurssin luennolla esitettiin. Ja sitten tietysti viimeisenä asiana, eli koska mikään ei ole koskaan yksinkertaista, niin kun me päästiin vihdoin ja viimein ajamaan useampaa prosessia samaan aikaan muistissa ja suorittimella, niin sen jälkeen meidän piti vielä levylaitteita, verkkolaitteita, syöttölaitteita, muita vastaavia näytönohjaimia lisätä siihen sotkuun. Eli käytännössä näiden muistin ja suorittimen lisäksi meillähän oli myös näytönohjain ja kiintolevyjä ja verkkolaitteita kiinni näissä tietokoneissa, koska me ei olla enää tiukasti kiinni 80-luvussa, vaan koitetaan nyt puhua suunnilleen moderneista asioista. No, kanoninen laite oli tässä tapauksessa se, mistä me puhuttiin, sen takia, koska se kuvaa yleisellä tasolla suunnilleen sellaista laitetta, jota me voitaisiin olettaa löytyvän tuolta koneen sisältä. Sehän ei siis ole mikään tietty laite, se on periaate laitteille, miten ne nyt noin keskimäärin toimii. Eli siellä on mahdollisuus tarkastaa, mikä sen laitteen tila on, mahdollisuus antaa sille laitteelle käskyjä ja mahdollisuus lukea tai kirjoittaa dataa jonnekin, mistä se laite rupeaa sitten omalla suorittimella, omassa muistissa, omilla käskyillä tekemään asioita. Esimerkiksi vaikka näytönohjaimelle dumpataan data, että tuossa on kuva, piirrä se, ja mennään sitten katsomaan, kun se on piirretty, ja annetaan uudet datat ja päivitä kuvaa ja niin päin pois. Sama tietenkin kaikille muille laitteille, verkkolaitteille, että ota yhteys tonne, hae sieltä dataa, sehän ottaa, ja sitten se pullauttaa sitä dataa sulle syliin niin pitkään, kun sieltä jotain luettavaa löytyy. Eli käytännössä miten tasolla vaikka toteutetaan se, kun te teette soketin ja lähette sen kautta pyytämään jotain informaatiota jostakin. Yksinkertaisemmassa tapauksessa tietysti sama, mutta kiintolevyllä teette tiedostokahvan, avaatte olemassa olevan tiedoston ja rupeatte lukemaan sieltä informaatiota, niin tonne menee tiedoston nimi tai mikä tiedosto pitäisi avata. Avaappa lukua varten, no status kun muuttuu rediksi, niin sen jälkeen ruvetaan vaan käskyllä, että no anna rivi, ja se menee tuonne, tai vaihtoehtoisesti se on kerralla siellä
puskurissa tallessa. Se nyt tietysti taas riippuu laitteesta, mutta joka tapauksessa ajatuksena se, että periaatteessa näin ne toimii. Ja käyttöjärjestelmähommana on siis tietysti kuunnella, jos laitteelta tulee keskeytys, että nyt olisi dataa tarjolla, tai vaihtoehtoisesti käydä aina silloin tällöin kysymässä, että alkaisiko täällä olemaan valmista, voiko tuoda jälkiruokalista ja niin päin pois. Minun tästä mennä sitten poistua ja soitetaanko taksi vai poliisi. Eli käytännössä siis valvoa sitä, että kaikki laitteet pääsee tekemään joskus jotain, mutta vaikkapa toisinpäin ajateltuna myös huolehtii siitä, että ne laitteet ei pääse lukitsemaan sitä tai tietokonetta. Esimerkkinä vaikkapa se, että jos meillä on verkkokortti, mikä aina lähettää laitteistokeskeytyksen silloin, kun sillä on uutta informaatiota, niin se tarkoittaisi käytännössä sitä, että me voitaisiin jos hyökätä sitä käyttöjärjestelmää vastaan lähettämällä sille verkkokortille koko ajan liikennettä, että sen käyttöjärjestelmän pitäisi jatkuvasti käydä tarkastamassa, että mitä sinne on tullut. Eli tässäkin tapauksessa jälleen kerran hyödynnetään ollausta ja hyödynnetään järjestelmä tai noita laitekeskeytyksiä, mutta käyttöjärjestelmä sitten itse päättää, että milloin kuunnellaan apulaitteita ja milloin käydään katsomassa, että olisiko siellä valmista. No, levyhallintastrategioihin tietysti siinä puhuttiin siitä, että miten levyjärjestelmä, tai siis tuo tiedostojärjestelmä tai tämä fyysinen levy saadaan otettua käyttöön sillänsä, että pystytään muodostamaan joku järkevä systeemi, mihin tallentaa tiedostoja. No, tämä kuva, mikä tässä on, kuvaa tämmöistä indeksiblokkia, joka on siis metadata koskien levyllä tallessa olevaa tiedostoa. Se kertoo sen tiedoston ominaisuuksista ja sen lisäksi myös siitä, että missä se fyysinen data sijaitsee. Jälleen kerran se on joko tai vähän niin kuin niiden muistiosoitteiden kanssa, se voi olla joko suora osoitus tai se voi olla osoitus hakemistoblokkiin tai hakemistopaikkaan, mistä löytyy dataa, tai se voi olla hakemisto, jonka alta löytyy hakemisto, josta löytyy dataa. Se, onko se suora osoitus vai indeksi yhden vai kertaalleen kahdesti vai kolmesti indeksoitu blokki on sitten kiinni siitä käytännön toteutuksesta. No, mutta joka tapauksessa tapoja, miten niitä noita tiedostojärjestelmiä rakennetaan tai mitä tuommoinen inode tai noudi pitää sisällään, oli muutamia, mutta tämä hybridimalli, missä meillä on levykirjanpidossa tiedossa, että mistä löytyy semmoinen blokki, niin on tallennettuna levyn informaatio, tai siis tiedostoinformaatio, joka osoittaa siihen fyysiseen tietoon siinä järjestyksessä, että voidaan virta tiedostoon sisälle, on nyt ehkä se tämmöinen NS-hybridimalli, joka on nyt ehkä se, joka on voitolla oleva malli, tai siis se malli, mitä käyttöjärjestelmissä nyt eniten käytetään. Muissahan oli jotain rajoitteita, kuten se, että tiedoston koko ei voi kasvaa tietyn rajan yli tai se tai voi, mutta se vaatii massiivisia optimointityösuoritteita, jotka on täysin tarpeettomia tai vaihtoehtoisesti ei pystytä hyödyntämään tai ei pystytä viittaamaan dataan keskelle, vaan se data pitää aina ladata kokonaan muistiin ja käydä sitä linkitettyä listaa blokki kerrallaan läpi, mikä ei myöskään ollut tehokas. No, joka tapauksessa tuossa nyt on erittäin yksinkertainen tiedostojärjestelmä, eli siellä on koko levyn metadata, siellä on informaatiota siitä, että mitkä inode-elementit tai inoden alueen blokit on käytössä, mitkä datablokit on käytössä, tiedostojen metadata, hakemistorakenne ja sitten varsinainen informaatio. Ja sitten miten esimerkiksi tiedosto tallennetaan tänne, eli puhuu sitten siitä käytetystä lähestymistavasta, mutta hybridimalli, missä me täällä tiedetään viittaus blokkiin, joka sisältää tiedon siitä, että mihin muualle sille tiedosto on hajautettu, on ehkä se kaikista
tavallisin lähestymistapa. No, puhuttiin SSD-kiintolevyistä, siihen nyt ei mennä sen tarkemmin. Käytännössä se on laite, mikä kiertää joitain perinteisten levyjen rajoitteita. Toisaalta siinä on myös omia ongelmia, mutta siltäkin puhuttiin, että miten esimerkiksi toi muistin kuluvuus tai se jäännesähkön aiheuttamat ongelmat on järjestelmässä kierretty. Sen lisäksi puhuttiin RAID-pakoista, käytiin läpi se, että mitä RAID 1, 3, 4, 5, 6 tarkoittaa. Ei välttämättä ihan just kaikista keskeisintä asiaa tälle kurssille, mutta niissä oli mutta kuitenkin jotain hyödyllistä informaatiota siitä, miten esimerkiksi levyn sisäinen eheys voidaan varmistaa tai tarkastaa. Käytännössä RAID 2 oli sellainen, mikä nykyiset levyt tekee itsessään, joten se on vähän lakannut olemasta ajatuksena, koska esimerkiksi joku, koska tämä niin kuin levyllä olevat out of area -tarkastusnumerot ja joku levyoperaatioiden journalointi on jotain, mitä kaikki kiintolevyt, kaikki käyttöjärjestelmät tekee. Eli periaatteessa me voidaan varmentaa tietyillä tarkastuksilla, että se metadata on järkevää ja vaikkapa tällä journalointityökaluilla on mahdollista varmistaa se, että jos nyt tulee äkillinen sähkökatkos tai jotain menee pieleen, niin me selviydytään mahdollisimman vähäisillä ongelmilla tai muutoksilla. Fyysistä kestokykyä ylläpitämään oli sitten tämä tarkastuslukujen ottaminen, eli koko datablogista lasketaan tarkastusluku, merkataan ylös, mistä se on otettu. Sen avulla pystytään huolehtimaan siitä, että jos laite joutuu toipumaan vakavasta kaatumisesta, vaikka tuon AppSukin kanssa tekemään täystarkastuksen, niin me tiedetään, mitkä sektorit, mitkä alueet on viallisia, mitä ei voi käyttää, ja pystytään liputtamaan niitä pois käytöstä. Jos olette joskus aikanaan jotain Scandisk-ohjelmaa huviksenne katselleet, kun se menee sen koko levytaulun läpi, niin jos se merkkaa jotain vialliseksi, niin se todennäköisesti johtuu siitä, että levylle tallennettu informaatio ei vastannut sitä out of area-alueelle tallennettua tarkastuslukua. Eli jompikumpi on rikki, jolloin turvallisempaa on todeta, että tämä ei enää toimi. No, siitä päästiin sitten tähän itse systeemiohjelmoinnin puolelle. Eli käytännössähän me puhuttiin näistä POSIX-määrittelyn X-ikkunointisysteemejä hyödyntävien tai määrittelyä hyödyntävistä käyttöjärjestelmistä, joissa tämä arkkitehtuurirakenne oli tämmöinen. Siellä on kerneli, jolle tulee järjestelmäkutsu, ja siellä on kirjastofunktiot, kirjastorutiinit, shelli, kuoret ja sitten varsinaiset ohjelmat, joita suoritetaan. No, niitä järjestelmäkutsuja ja kirjastofunktioita on hyvin paljon tällä kurssilla. Tässä iteraatiossa tänä vuonna tarkoituksella läpikäytiin vain näitä yleisimpiä periaatteita, ja ajatuksena oli, että sen kirjan verkkojatko ja verkkomateriaaleja ja muita hyödyntäen tutustutte sitten niihin järjestelmäkutsujen ja kirjastofunktioiden toimintoihin sitä myötä, kun niitä tarvitsette. No, käytännössä luennoilla mainittiin jotain tapoja, miten prosessit kommunikoi keskenään, mitä esimerkiksi jotain, vähän peilattiin myös aiempaan siihen, että miten vaikkapa jossain Pythonilla vastaavia juttuja on voitu toteuttaa kuin mitä siellä tehtiin. Tai miten nämä kirjastofunktiot yleisellä tasolla toimii, mutta käytännössä ajatuksena tosiaan on se, että sitten että käytti niitä sitä mukaan läpi, kun niitä tehtävissä tarvitsee. No, esimerkiksi joku levylle kirjoittaminen, levyltä lukeminen, tiedostojen käyttäminen, mitä lukituksia, mitä niitä on olemassa, miten ne
siinä järjestelmässä toimii tietojen lukitus IO-operaatioissa näitä vastaavia ohjaamiseen, käyttämiseen liittyvistä asioista mainittiin noilla luentojen yhteydessä. Samoin vaikkapa tämä, että minkälainen tämä prosessiympäristö todellisuudessa on, mitä tänne datagrammiin tai tämän prosessin muistia, prosessin tullessa muistiin, mitä sinne itse asiassa tarkalleen ottaen ladataan, missä järjestyksessä ja tietysti sitten, että onko näissä jotain eroja eri käyttöjärjestelmien tai POSIX-pohjaisten käyttöjen välillä. Tämä tietenkin laajenti sitä, mistä puhuttiin aikaisemmin käyttöjärjestelmien puolella teoreettisemmalla tasolla. Ja sitten tietysti useamman prosessin suorittaminen, miten esimerkiksi Forkilla ja Exekillä saadaan laitettua ajoon uusia ohjelmia tai uusia prosesseja pienemmässä mittakaavassa sitten, miten esimerkiksi jotain säikeitä muodostetaan, miten niitä luodaan, miten niitä voidaan käyttää ohjelman tehokkaampaan suorittamiseen. Ja esimerkiksi tässäkin tapauksessa sitten, miten nämä prosessit vaikkapa mitä ne perii niin emoprosessilta tai vanhempi prosessilta, miten tunnistat sen, että onko joku child-prosessi käynnissä, onko miten tämmöistä samanaikaisuutta tai ylipäänsä parallel programming-ajatuksia voidaan toteuttaa käytännöllisellä tavalla. No, tietysti signaalit, eli periaatteessa virheen käsittely tai virhesieppaus ja käsittelytoiminnat, miten, minkälaisia signaaleja voi lähetellä ja kuten kaikessa muussakin, miten ne vaihtelee näiden POSIX-käyttöjärjestelmien kesken, koska vaikka ne nyt kaikki pohjautuukin samaan määritelmään tai standardiin, niin niissä kuitenkin on erilaisia tapoja, miten ne niihin reagoi. Ja säikeet, joita mainittiinkin, oli toiseksi viime luennon asia. Eli säikeet, kevyt prosessit, miten niitä voidaan hyödyntää ohjelman suoritustehokkuuden parantamiseksi. Josta päästäänkin sitten itse asiassa siihen tämän luennon uuteen asiaan. Kyllähän tuossa tunti ja 5 minuuttia näitä vanhoja muistellessa menikin. Eli kurssin suorittamisesta, tämä nyt on asia, minkä te olette nähneet ennenkin, harjoitustyö, muistakaa palauttaa se. Suosittelen, että palautatte jotain, vaikka ette olisi 100% varma sen läpi menemisestä. Mutta se, mikä tässä on tärkeintä, on nimenomaan tämä Moodle-kotitentti. Eli koti tarkoittaa sitä, että voitte, että tehkää kotona jossain. Mulle se on ihan sama, missä te olette, mutta Moodleen teidän pitää päästä. Kotitentti, jossa teille annetaan 4 kappaletta 5 pisteen tehtäviä. Niistä yhden voi jättää tekemättä tai oikeastaan kannattaakin, koska viimeisenä arvosteluun huomioidaan ainoastaan 3 huonoiten vastattua tehtävää. Tämä sen takia, että te nyt etukäteen mietitte, mitä te kirjoitatte ja sen pohjalta vastaatte jotain. Ja vastaatte, keskitytte siihen, että pyritte saamaan jonkunlaisen järkevän tuloksen. Eli tämä tietysti luonnollisesti tarkoittaa sitä, että maksimi on 15 pistettä ja 7 pistettä pitää saada, että olette saaneet tentin läpi. Tentti pitää saada läpi sitä varten, että tästä kurssista saa loppuarvosanan. Jos tentti jää vajaaksi, niin vaikka te saisitte harjoitustyöpisteellä hyväksytyn rajan ylittävän pistemäärän, niin siitä huolimatta että pääsette kokeilemaan sitä tenttiä sitten uudestaan. Eli 19.12. se on ensi viikolla, niin silloin kun tämä kurssi alkoi, se oli vielä paperitentti, se muutettiin tuossa periodien välisellä tauolla. Eli jos joku ennätti ilmoittautumaan siihen paperitenttiin, niin todennäköisesti olette saaneet jo informaatiota, että sellaista ei pidetä.
hankkiutukaa koneen ääreen iltapäivällä tai tasan puolelta päivin 12. Sinne kurssisivuille aukeaa linkki, jota kun klikkaatte, niin te pääsette teille arvottujen tenttikysymysten pariin. Teillä on 12 tuntia aikaa aloittaa tentti. Tosin teillä on ainoastaan 3 tuntia aikaa vastata niihin tehtäviin sen jälkeen, kun te aloittaa. Eli te ette voi sitä 12 tuntia hieroa siellä menemään. Siellä palvelussa vaan siitä hetkestä, kun te klikkaatte alueita, teillä on 3 tuntia aikaa. Mutta kannattaa huomata, että se tentti itsessään menee 12 tunnin jälkeen puolentoinen kiinni. Sillä hetkellä kertotut vastaukset jää lopulliseksi vastaukseksi myös niiltä, joilla olisi vielä ollut vastausaikaa jäljellä. Eli vartti yli 11 ei kannata aloittaa, koska silloin teillä on kaikki 3 varttia aikaa tehdä se tentti loppuun. No, tietysti nämä on samoja ohjeita, mitä löytyy sieltä Moodle-sivuilta, eli voitte käydä sieltä katsomassa. Eli teillä on 3 tuntia aikaa vastata niihin. Tehkää kotona yliopistolla vapaana olevassa mikroluokassa millä tahansa laitteella, jolla luulette, että pystytte sen työn tekemään. Kannattaa tosi huomata, että yliopistolla ei ole erikseen varattua tilaa tämän tentin tekemiseen. Eli jos te tänne tulette, niin teidän pitää ensin löytää jostain se vapaana oleva mikroluokka tai kirjaston kone tai jotain muuta vastaavaa. Tämä on ajateltu, että kun tämä on nimenomaan se paikasana kotitentti, eli tämän pystyy tekemään kotoa käsin myös sen takia, koska oletettavasti tällä kurssilla on jonkun verran etäopiskelijoita. Ainakin noin 20 ihmistä viikoittain tähän palauttaa harjoitustehtäviä, ja täällä ei vissiin kertaakaan ollut yli 15 henkeä tällä luennolla, eli joku tätä etänä suorittaa. Joka tapauksessa käyttäkää täyskokoista tietokonetta, läppäriä. Ladatkaa valmiiksi kaavioeditori, joku, jolla pystytte kirjoittamaan pseudokoodia, mikä ei ole MS Word. Sen takia, koska osassa tehtävissä saatetaan pyytää, että piirrätte jotain tai luonnostelette jotain. Kollegani tuolta ohjelmistotekniikan koulutusohjelmasta pyysi erikseen vielä sanomaan, että älkää koettako jostain Keski-Afrikan tasavallasta linja-autosta tuolla kännykällä tehdä tätä tenttiä. Ei kuulemma onnistu hänen kurssillaan. Joku kaveri oli yrittänyt ja oli todella vihainen, kun 3G-nettiyhteys toiselta puolelta maapalloa ei sitten riittänytkään oman tekemiseen. Mutta käytännössä siis käyttäkää oikeita tietokonetta, älkää yrittäkö millään perunalla tehdä tätä tenttiä, koska siinä on kuitenkin myös kirjoittamista. Ja tosiaan tehtävissä on annettu useimmiten maksimimerkkiraja. Ylimenevää osaa ei lueta eikä arvostella. Jos nyt jostain syystä käy niin, että ei ole, tai päätätte piirtää kuvia, kaavioita, taulukoita, kiertääkseen sitä maksimimerkkirajaa, niin yksi jokainen kuva, kaavio, taulukko on 500 merkkiä, ellei erikseen muuta ole ohjeistettu. Ainakin joissain tehtävissä on ohje, että 3 taulukkoa tai kuvaa tai kaaviota saa piirtää ilmaiseksi ja sen lisäksi saa kirjoittaa sen joku joitain tuhansia merkkejä. Ja tämä tietysti sitä varten, että mä haluan, että ensinnäkin te ajattelette, mitä te vastaatte. Toisekseen mä en myöskään halua mitään tietokantadumppia Wikipediasta ruveta lukemaan, koska mitä välineitä haluaa. Eli tosiaan ihan mikä tahansa kirja, verkkolähde, oppimateriaali, muu, mutta laittakaa esille se, mistä te olette sen informaation kaivaneet. On se sitten Wikipedia tai kansalliskirjasto tai ihan mikä tahansa Stack Overflow, mistä te niitä vastauksia etitte, laittakaa ne ylös. Jos onnistutte jäämään jossain Turnitinissa tai Googlella niin kuin sitaattihaku tarkastuksessa kiinni siitä, että olette palauttanut jonkun muun tekstiä omananne, niin ikävä kyllä te jätätte minulle hyvin vähän vaihtoehtoja sen jälkeen. Ja tuskin tämä kurssi nyt niin hauska on, että te haluatte tätä ensi vuonna uudestaan ruveta käymään. Joka tapauksessa kannattaa myös huomata, että
Tämä varoitus koskee myös niitä opiskelijoita, jotka sitten tulevaisuudessa on jo aikaisemmin saaneet loppuarvosanan tältä kurssilta. Eli vaikka se olisi miten kiva tallentaa ne omat vastaukset johonkin tiedostoon ja sen jälkeen antaa kavereille, niin jakaa niitä myöhemmin PDF-inä, niin se myös ne henkilöt, joiden vastauksia on rujattu, pääsevät keskustelemaan vararehtorin kanssa siitä, että miten kiva on akateemisesti kikkailla. Eli älkää nyt laittakaa niitä ainakaan Facebookiin suoraan. Tai väittää heidän kukaan opiskelijoita. Facebookia käytä, kun vanhemmat siellä on. Ja yliopistohenkilökuntaa. Eli no, käyttäkää järkeä tämän asian kanssa. No, tietysti tässä on jotain perinteisiä näitä huomioita. Kurssilla oli siis 14 luentokertaa. Meillä on noin 20 pääaihetta. Meillä on Moodlen poolissa noin 20 samantasoista esseetehtävää, joista ne ja niistä varotaan 4, joihin 3 pitää vastata. Ja tietenkään se ei ole vahinko, että näiden pääotsikoiden ja muilla tehtävien määrä on suunnilleen sama. Eli kannattaa valmistautua kirjoittamaan semmoinen 2000 merkin ja muutaman kaavion yhteenveto näistä pääluentoaiheista. Ja sen lisäksi se, minkä takia te voitte työskennellä, vaikka kaikki samassa luokassa istuen, on tosiaan se, että koska tehtäväpoolissa on noin 20 tehtävää, niin entistä on noin 2000 erilaista permutaatiota, eli vaikka tässä luokassa kaikki olisi kurssisuorittajat olisi läsnä, niin todennäköisesti kenelläkään ei ole täsmälleen samaa tenttiä tai täsmälleen samoja tehtäviä. Ja tietysti niin kuin kaikilla muillakin keuroilla tai 10 vuoden luennointikokemuksella voin sanoa, että tavallisin tapa menettää pisteitä on unohtaa vastata kysymyksen alikohtaan. Eli jos siinä on mainittu asioita, joihin pitää vastata, niin se ei ole välttämättä ollenkaan huono idea myös vastata kaikkiin niihin kohtiin. Ja viimeisenä asiana varmasti se kaikista mielenkiintoisin juttu. Eli koska mä luotan matematiikkaan ja tarkastutin myös eräällä kollegallani, että en nyt tyrinyt tätä hommaa. Tästä tentistä on oikeasti 2000 erilaista variaatiota olemassa. Siinä on kaikkien tenttipuolen kysymysten pääotsikko. Noita kannattaa varmaan sitten voida käymään läpi. Termistoja kohdat 1, 2, 3, 4 on kysymyksiä, joissa on 5 termiä, kaikki luentokalvoilla mainittuja asioita. Ja kysymys kuuluu, selitä lyhyesti, mitä tämä tarkoittaa. Kaikki näissä olevat termit, lyhenteet, sanayhdistelmät, kirjayhdistelmät on mainittu luentokalvoissa. Ei tarvitse ruveta niitä 2600 sivusta kirjaa kahlaamaan läpi. Aloittakaa nyt ensin luentokalvoista. Ja tosiaan tässä on kaikkien kysymysten pääotsikko. Eli käytännössä siitä rupeatte tekemään itsellenne muistiinpanoja ja valmistautumaan tenttiin. Eli se oli siinä. Tämä oli, jos käytte opinto-oppaa suosittelemassa järjestyksessä kursseja, niin todennäköisesti, kuten jo aikaisemmin sanoin, se tähän mennessä kaikista ikävin, veemäisin, josta tulee todennäköisesti kaikista happaminta palautetta opiskelijakyselyssä, johon muuten pyydän, että muistatte vastata sitten, kun se aikanaan teille tulee. Ja eihän siinä, palauttakaa harjoitustyö tai niitä harjoitusprojekteja, koska se on osa pakollinen osa kurssia. Ja sen lisäksi kyllä nyt tietysti järkeä käytän niiden arvioinnissa. Jos joku tehtävä on ollut kaikille vaikea, niin enkä mä nyt silloin rupea sitä myös, niin saatan myös harkita, että miten niitä pisteytyksiä sitten säätelen ylöspäin tai alaspäin, pääsääntöisesti alaspäin. Tehkää tentti,
jos se menee käteen, sen voi uusia kahteen otteeseen. Ja sitten varmaankin ensi vuonnahan tämä nyt tullaan myös järjestämään tämä kurssi, että sitten jos ei kolmella vetäisyllä lähde moottori saa käyntiin, niin sitten ensi syksynä uudemman kerran. Mutta se oli siinä. Mä laitan tämän tallennuksen pois päältä ja sen jälkeen voin vastailla kysymyksiin tai saatte lähteä menemään.